tästä Loppet Chairs-programmeelikin. Ensimmäisellä päästään matkaan ja keulaan kiihdyttää 3 Kemun muisto. Alkuun haparoinut 4 Sarsis ottaa asemat sen takaa ja 5 Salasana tulee siihen johtavan rinnalle. Toisessa ulkona seuraa 1 Julianne Dahlia ja kolmannessa ulkona puolestaan 6 Marlovisa. Nyt toisessa ulkona kun 5 Salasana marssii keulapaikalle. 3 Kemun muisto seuraa ja 4 Sarsis kolmantena. Neljäntenä sisärataa pitkin tulee 8 Marmardu ja toista ilman vetoapua 1 Julianne Dahlia ja toisessa ulkona 6 Marlovisa, kolmas ulkona puolestaan 2 Hetviina. Neljännessä ulkona 7 Veluri ja sen takana pelisuosikki 9 Huimariina, joka on jo saavuttanut pääjoukon, kun samaan aikaan Salasanan tahtiin ensimmäinen 500 metriä 28.5. Nyt lähtee siinä 1 Julianne Dahlia marssimaan siihen aivan johtohevosen kupeelle ja sitä seuraa 6 Marlovisa. Keulapaikalla on edelleen 5 Salasana sen takana, 3 Kemun muisto, kolmannessa sisällä 4 Sarsis ja neljännessä sisällä 8 Marmardu. Kolmannessa ulkona 2 Hetviina ja neljännessä ulkona 7 Veluri ja viidennestä ulkoa saa kirimerkin 9 Huimariina. Se lähtee etenemään kolmatta rataa pitkin kohti kärkeä, jossa 5 Salasana vetää ensimmäisen kierroksen aikaan 27.5. Näin etenee sieltä 9 Huimariina hyvin kolmatta rataa pitkin, kun on 9,5 metriä matkaa maaliin. Ja kolmannelle Huimariinan perään kääntää 7 Veluuri, ja näin kolmanteen ulos jää tällä hetkellä vaille kirtiloja 2 Hetviina. 5 Salasana alkaa lisätä pikkuhiljaa tempoa keulapaikalla ja hyvin marssii sieltä kolmatta rataa pitkin 9 Huimariina, joka on nyt saanut pykälän silmään. 3 Kemun muisto odottelee kiriluukun aukeamista ja näin pääsee sitten 9 Huimariina siihen johtohevosen rinnalle, kun kolmas 500 metriä mennään 25.0. Eli vauhti on selkeästi kiihtynyt ja nyt siellä saa kovaa painetta 5 Salasana numerolta 9 Huimariina. 3 Kemun muisto odottaa kiriluukun aukeamista, kun siinä alkaa pikkuhiljaa olla vaikeuksissa 1 Julianne Dahlia ja kolmannella radalla on vaikeuksissa myös 7 Veluri ja näin neljättä rataa hyökkää jo 2 Hetviina. Nyt pääsee nostamaan toiseen parin ulos 3 Kemun muisto, kun samaan aikaan siellä alkaa pikkuhiljaa 5 Salasana ja 9 Huimariina käymään kovaa voittokamppailua. Vielä on Salasana kärjessä, mutta nyt alkaa Huimariina saada otetta. Salasana kuitenkin pyrkii vastaamaan ja 3 Kemun muisto tulee vielä siihen voittokamppailuun. Se on 9 Huimariina vastaa 3 Kemun muisto ja niukkaan voittoon taitaa pitää 9 Huimariina. Viimeinen puolikas lähdössä 6 aikaan 23.5, siis Staffemrometer 23,5. Ja nyt on 10 minuuttia. Lähdön 7 esittelyyn. De Villeringum 10 minuuttia.
Voittajaksi vahvistetaan lähdössä 6, numero 9, Huima Riina, kilometriä 23.9. Ari Moinanen, jos oikein kuultiin tuo voittotulos, niin 23.9, niin sehän sivuaa volttiennätystä. Millainen suoritus tänään nähtiin? No kyllä, oli hyvä esitys, että näytti etukäteen paljon helpommalta tämä tehtävä, mutta kyllä vaan juoksemaan joutui ja Teemo Hevonen tuli tosi lähellä. No, kerro vähän viimeisen 300-400 metrin tapahtumista. Sinulla pyöri pää taaksepäin vielä tuossa kartin lopussa. Oliko siinä homma hallussa? No kyllä se oli, mutta että mä katselin, että jos Hetviina pääsee siinä meidän perässä tulemaan, niin silloin jo tosi kova putti. Siellä olikin tuo okkoliini sitten ja kyllä sielläkin hyvä keli löytyi. No jäikö oljen korsia vetämättä? No ei, kyllä kaikki oli pelissä. Milläs meni kohti kesää? Hyvillä mieli, että hevonen on mun mielestä mennyt parempaan suuntaan starttien myötä ja siihen on pyrkimys. Että terveisiä vaan Taipalsaarelle. Kyllä. Onnea tästä. Kiitos. Ja voittajakehän on saapumassa kuudennen lähdönnä Toto 6-5 pelin kolmannen kohteinen nelkun avauksen. Naisten ilta Tamma Tähden voittanut 9 Huima Riina, kyydissään Ari Moilanen. Johanna Sianoja valmentaa, Ari Kuronen ja Anna-Liisa Lammi Nokialta omistavat ja Jessica Vanne on kasvattanut. Huima Riinalle tässä kauden kolmanteen starttiin toinen ykköstila. Volttiennätyssivuilla tuloksella 23.9 oikein lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa naisten iltaan osallistujia. Ja Huima Riinan hoitajana toimii Juha Sianoja. Samalla kun esittelyn aikaa 5 minuuttia, on huimarin lähdössä vielä kunnia kierrokselle. Tänään siis komea voitto takajoukosta hienolla Kirilailla 23.9. Tuloerehtys lähdössä 6 kuuluu 9 Huimariina, 3 Kemmun muisto, 2 Hetviina, Niu, 3, 2, Onyxfjöldeni Moa. Toto-tulos lähdöstä 6, voittaja 9, Huima Riina, Ari Moilanen, kerroin 1.68. Siellä kertoimet 1.16, 2.64 ja 1.48.
Kaksinen kerroin 16,57 ja lähtövaihto 23 000 651 euroa.